Video on tehty kaupallisessa yhteistyössä pääkaupunkiseudun partiolaisten kanssa. Hyvä tiimi, mä harrastin partioon monta vuotta ja se oli siis aivan huikea harrastus. Mä tykkäsin siitä, kaikki se retkeily ja se yhteys, se porukkaa ja kaikki tehtävät, mitä pääs tekemään. Mutta yksi asia, missä mä olin absoluuttisen surkea, oli suunnistus. Mutta tänään on tarkoitus ottaa revanssi tästä, nimittäin mä ja Röpö tullaan tänään kilpailemaan siitä, kumpi meistä suunnistaa itsensä nopeammin aarteen luo. Ja säännöt, ne on seuraava. Meidät on kuljetettu silmät suljettuina keskelle metsää jonnekin Porvoon lähettyville ja täältä meidän pitää suunnistaa itsemme aarteen luo, joka on piilotettu jonnekin pääkaupunkiseudulle. Meille kohta näytetään kartta, mihin on merkattu about-jarallaa, missä se aarre on, ja meillä on minuutti aikaa jäljentää tää kartta paperille. Ja se kannattaa tehdä hyvin, nimittäin jos sitä ei tee tarpeeksi hyvin, niin sen aarteen löytämisestä tulee mitä luultavimmin äärimmäisen vaikeeta. Riittääkö hymynaama? Ja sitten kun tämä jäljennys on tehty, niin kisa alkaa ja se, joka ekana pääsee aarteen luokse, voittaa ja saa pitää sen aarteen. Mutta meidän pitää päästä tänne aarteen luokse ilman mitään rahaa, ilman mitään puhelimia TMS. Suunnistamalla ja meidän omaa karismaa käyttämällä. Käytännössä tässä voi mennä viikko tai tässä voi mennä 30 minuuttia. Me ei tiedetä. Toivottavasti ei ainakaan sitä viikkoa. Onko sä ready? Mä oon ready. Onks sä ready? Parempi partiolainen voittaa. Näitä tekee. Me ollaan saavuttu meidän aloituspaikkaa, tai kirjaimellisesti 15 metriä, missä me äsken oltiin, koska tuolla alkoi sataa. Meillä on minuutti aikaa jäljentää kartta, sen jälkeen me ollaan sen kartan varassa. Tosiaan tähän ei ole merkattu, missä me nyt ollaan. Tähän on merkattu vaan se alue, missä se on se aarre. Aika alkaa nyt. Kaitalahti. Näin. Miten sä oot laittanut sen? Mitä ihmettä? Aika loppu siinä. Alright. Minä en ainakaan aio näyttää sinulle yhtään sä mitään. Mä oon varma, sä katsoit mun karttaa. En kattonut. Sä katsoit mun karttaa. En kattonut. Kello on tällä hetkellä 11.45. Onks sä ready? Joo. Meikä on valmis. Oot sä? Mä oon valmis. Meidän aika alkaa. No mä lähden vaikka tonne. Lähes vaikka sinne. Mennään me vaikka tänne. Okei, mä veikkaan, että oikea suunta on tuo. Mutta mä tulin tähän sillä ajatuksella, että kato mä hämään niitä. Ne luulee, että mä lähden ihan johonkin muualle. Mä oon aika varma, että me ei tultu kyllä täältä. Mennään toiseen suuntaan. Sinä ainakin nauraa jotain tuolla. Mä itse asiassa en tiedä, että mihin suuntaan, mistä suunnasta me oikeesti tultiin. Okei, nyt. Ai nyt ne tulee tänne päin. Okei, no sit mä menen tänne päin. Paikkahan on siis Kaitalahti. Jotenkin mä... Hetkinen, tuleeko se takas? Jääkö se vaan tuonne juttele jotain? Se vaan jäi skouttaille sinne. Okei, nyt eka asia mitä pitää tehdä. Meidän pitää löytää tie, missä kulkisi jotain autoja tai jotain muita ihmisiä. Niin saatais kyyti. Hitsi, ne seuraa meitä. Mä toivon, että Röpö ei ikään kuin kiinnittänyt huomioon, että mihin se oli merkattu se aarteen olinpaikka, koska se oli lintutorni. Eli nyt ekana etsitään meille tie, jossa olisi auto ja päästä sitä kautta sitten liftaan. Vaihdetaan sadetakki, että on säävarustus kunnossa. Oi, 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 mä näen tien. Oh my god, yes! Itse mä olisin mennyt ihan väärään suuntaan. Okei, mistäkään suunnasta me ollaan tultu tänne? Ai, ikävä vesisää. Kato, tänne on ihmisiä eksynyt. Hetkinen. Sikosaaren puoti, kalaa, sieniä, marjoja, riistaa. Olisiko toi koira ulkoiluttaja tulos autolle? Hei, satuksä olet autolla liikenteessä? Onkohan mahdollista ottaa meitä kyytiin? Me ollaan menossa... Ei f***u, se kysyy. No pystytkö ottaa meidät kyytiin? No josta siihen asti haluatte pyytää. No me tullaan. Itse mä ootin sitä tässä. Aha. Mä olin kysymässä tätä Volvoa. Mä olin kysymässä tuolta Mut sitten joku rotta varasti tuolta sen kuljettajan. Joten me pelataan nyt kertoimia vasta. Me lähdetään ihan eri suuntaan, mistä me todennäköisesti ollaan tultu. Sinne menee Röpö ja Jesse. Ne joutuu kävelemään. Ne liftaa tuolla. Eikä tää pysähdy.
Oh my god, se pysähtyy. Voi ei. Morjesta. Tota, minne päin oot menossa? Kaupunkiin. Kaupunkiin. Olisiko mahdollista saada kyyti? Siis pääskö ne tohon autoon? Ne pääs kyytiin, voi ei. Apua. Meidän takana tulee just meidän kilpakumppani sattumalta. Ne sai yhden kyydin tossa, mutta... Joo. Nyt päästiin matkaan. Eikä tässä edes kauaa mennyt. Sillä 15 minuuttia. Mutta ongelma tässä on se, että Röpö on tuossa kirjaimellisesti edessä olevassa autossa. Mä en tiedä mikä tuuri tässä oli, että ainoa auto mikä tuli ohi, niin... A few moments later. Jos mä turppaan teidät tähän, niin tästä sä pääsette hyvin tuohon. Joo, tää on hyvä. Kiitos paljon. Jes, moikka. No niin. Sari jätti meidät tähän Porvoon keskustaan sillä ajatuksella, että tästä lähtee paljon busseja Helsinkiin päin, joten tästä voisi saada niinku pummittua esimerkiksi bussikyydin. Se on sallittua. Kyydin pummiminen on sallittua. Mut hitsi, mua nyt huolettaa se, että koska Röpö ja Jesse kääntyi tosta yhdestä risteyksestä täysin toiseen suuntaan. Mä en tiedä, tarkoittaako se sitä, että he on menossa Helsinkiin päin enemmän. Miten on, jos mä jätän tähän bussipysäkille? Kyllä tää niinku auttaa meitä huomattavasti eteenpäin tässä. Että... Ai ai ai, olipa mukava herrasmies antamassa meille kyydin. Tässä on siis Helsingin tie Porvoosta Helsinkiin, vanha, ei ole motari, koska tässä on bussipysäkki, ja voidaan liftata, joku voi pysähtyä tähän. Täytyy vaan katsoa, että kukaan lähes tonne suuntaan. Ei mitään, Porvoossa on varmaan paljon mun seuraajiakin, ei muuta kuin liftaussormi pystyy ja katsotaan mihin jengi on menossa. Sieltä tulee ensimmäiset autot jo. Mietit, kun se on se eka auto, joka ottaa meidät kyytiin. Ei ollut. Toka? Ei ollut tokakaan. Moikka. Tota, onko sä menossa Helsinkiin tai Espooseen päin? Ei. Onko sä menossa yhtään niin kuin lähelle Espoota? Ei. Mä menen ihan toiseen suuntaan. Ai sä menet ihan toiseen suuntaan. Hitsi, okei. Okay. Kiitos. No kolmatta linjaa takaisin. Jatketaanko matkaa taas eteenpäin? Olisi kyllä hauska tietää, että missä Miska menee tällä hetkellä. Hän kääntyi sinne Porvoon keskustaan. Ja me mentiin suoraan tänne niin kuin vanhalle Helsingin tielle. Mä voisin luulla, että Miska edelleen keskustas. Jotenkin mä haluan uskoa, että se ei ole kyytiä saanut, jos mekään ei tässä olla kyytiä vielä saatu. Mennään matkaa eteenpäin. Metreissä edetään koko ajan kohti aarretta. Täällä on hämääviä. Miksi bussissa luki, että Espoo? Siinä on niin kuin lukee... Luepa uudestaan. Ei, mutta tuossa lukee Espoo tuossa. Luepa uudestaan. Vuolahti, Tirmo, Espoo, Porvoo. Et sä nää sitä. Mitä? Ai Epo, voi herregud, voi herregud. Mä en tiedä, uskallanko me lähteä tästä pois, jos tähän sattuu tulee just... Tos, vitsi, sekin on Epo. Tää näyttää nyt lupaavalta tämä meidän mesta. Me ollaan kävelty varmaan kuin 3 kilometriä, no ehkä ei, 2 kilometriä eteenpäin. Tässä on huoltoasema. Jengi pysähtyy totta kai tankkaan tähän ennen kuin ne lähtee ajaa Helsinkiin päin. Ja tää voi olla meidän chanssi nytte. Pitäisikö ottaa pientä purtavaa tähän väliin? Tässä kun mä venaan bussiin, niin... Täydellinen hetki puhua partiosta. Nimittäin jos et ole ikinä partiossa ollut, niin tää on sun merkki kokeilla sitä. Liittyminen on äärimmäisen helppoa, siellä pääsee harrastaa kuka vaan ja monella eri tasolla. Plus, partio on paras tapa tehdä myös vapaaehtoistyötä, joten siinä on myös sekin plussa. Ja mä en voi painottaa sitä tarpeeksi, että se partiojengi, se porukka, se on aivan huikeeta. Eli jos et ole ikinä partioa harrastanut, niin mä suosittelen, tsekkaa se. Sä et voi oikeesti pettyä siitä. Noniin. Kyllähän se niin on, että aivot ei toimi ilman hyvää safkaa, joten pieni paniinireikki, aamupala tähän. Tämän jälkeen voidaan alkaa hunttailemaan tosta, jos saataisiin jotain autoilijoita ehkä Helsinkiin päin. Onks siellä bussi? Oi, onks siellä bussi? Onks siellä bussi? Tää taitaa mennä nyt oikeesti sinne Helsinkiin päin. Todella toivoisin, että päästään tässä kyytiin. Mä vannon, jos tää nyt leikkaa siihen, että Röpö ja Jesse on jossain autossa laulaa tai matkalaulaa. Tilanne on semmonen, me saatiin nyt kyyti. Mulla ei mitään haju, missä Miska tällä hetkellä menee. Kello on 13.11. Oletettavasti on ehkä päässyt Porvoon keskustasta liikkuu eteenpäin. Mutta onko minne asti päässyt? Sitä me emme tiedä. Ainakaan vielä. Moikka! Sä olit menossa Helsinkiin päin. Erikoinen kysymys. Meillä on tämmönen haaste menossa. Mä kilpailen toista joukkuetta vastaan sitä, niin onko mitenkään mahdollista, että me päästäis hyppää tähän kyytiin ja sä veisit meitä jotenkin Helsinkiin päin? Ei mitenkään. Mä voin ottaa sulle pusun. Eikö riitä? Okei. Okay. No ei vaan mitään.
Oikeesti? Joo. Voitko? Oi, kiitos paljon. Ai, minä olen velkaa elämäni. Kiitos. Mikä sun nimi on? Henriikka. Moi. Kiva. Tiedätkö, mihin me ollaan oikein menossa? Me ollaan myös kamppiin ainakin. Kamppiin? Joo. Okei, no niin. Päästiin bussin kyytiin. Ihanaa. Sitten mennään. Suuntana Helsinki. Kamppi. Nyt vaan niin kuin kysymys on se, että missä toinen tiimi on? Ai. Olemme Helsingissä. Olemme kampissa. Ai hitsi. Sitten mulla on idea, miten me päästään eteenpäin. Ennustuksia. Minä ennustan sinun tulevaisuuden tai menneisyyden. Ennustuksia. Voin ennustaa tulevaisuuden. Saatiin tosiaan Söderkullaan kyyti. Tästä vielä pitäisi jatkaa eteenpäin, mutta millä jatketaan? Ei ole rahaa kyllä nyt bussia tässä. Yritetään löytää jollain tavalla kyyti tästä. Ehkä joku on menossa Helsinkiin päin. Lähdetään jatkaa mekin matkaa varmaan, en mä tiedä minne. Eteenpäin. Ennustaa. Mä voin ennustaa sun tulevaisuutta. Oho, mulla on tullut kerran aikaisemmin ennustanut. Miksi nää on ihan siniset? Kato, miksi mulla on näin ryppäiset? Tää on mielenkiintoista. Sulla on varsinkin todella tasaiset nää viivat tossa. Onko se siellä se? Joo. Se tarkoittaa sitä, että sä oot vahva persona. Tää tarkoittaa virtaviivaa. Se tarkoittaa niin kuin rahavirtaa. Mitä isompi se on, sitä enemmän sulle on luvassa vaurautta. Esimerkiksi mulla ei ole kovin vahva. Missä sä olet? Lottonumerot. 18, 11, 12, 17, 19. Joo, nyt täytyy leikkaa vähän rahaa, että pärjäs. Voittaa sen roposet. Oi. Oi. Oi, 5 senttiä. Kiitos. 60 senttiä. Mä tulen sinne nytte. Löydettiin nyt tästä tämmönen bussipysäkki. Tästä bussit jatkaa ainakin suoraan Helsinkiin, menee Rautatientorille, Itäkeskukseen, Kamppiin. Bussiahan me ei voida käyttää, kun rahaa meillä ei ole käytössä. Siinä on 10. Oikeesti? Joo. Haluatko sä tän 2,80? Mä voin tässä sulle takaisin. Okei. Okay. Lähettiin jostain niinku Porvoon lähettyviltä metsästä liikenteeseen ja meidän pitää löytää aarre. Terkkuja YouTubeen. Käykää seuraa Nipsu-joku IG:ssä. Käykää seuraa, koska hän auttoi minua. Hei hei! Hei hei! Moikka! Kiitos! Yes! 10, nyt on rahaa! Nyt juostaan! Ai! Kaitalahti on se paikka, mihin meidän pitää mennä. Siinä ei ole mitään muistikuvaa siis koko minuutista. Kauklahti? Onks Kauklahti ja Kaitalahti lähettävillä? Mä en edes tiedä, onks tää Espoossa. Hitsi, pitäisikö mun varmistaa, että tää on Espoossa? Hei, saatatteko tietää, onko Kaitalahti Espoossa? Kaitalahti on Helsingissä, veli. Helsinki? Joo, Kaitalahden ranta on Espoossa. Ei oo Espoossa, veli. Ei Espoossa. Ei oo ihan eksy. No niin on! Kiitos paljon. Älä viite, onks mä koko ajan tehnyt turhaa tässä? Eli mä olin ihan turhaan tossa, niin kun yritin saada enemmän rahaa kuin mitä oli tarve. Eli meidän pitää mennä metrolla. Ja mä olisin voinut jäädä joskus niin kuin aikoi sitten jo siitä bussista pois. Ei p***le. No, noin. 2,80. Nyt on lippu. Kiinnostaa oikeesti, missäköhän Röpö ja Jesse on. Ei varmasti oo päässyt sillä kyydillä, nimittäin Helsinkiin asti. Ei voi olla mahdollista, että se ainoa auto, joka siellä oli, ottaa ne kyytiin ja on menossa Helsinkiin. Ja hommahan meni tässä vaiheessa silleen, että meidät ohjattiin Helsingin Herttoniemessä sijaitsevaan Kaitalahteen, vaikka, niin kuin mä ajattelinkin, aarre oli kuin olikin Espoossa sijaitsevassa Kaitalahden lintutornissa. Oh my god. Onko se Espoossa? On se Espoossa. Onko se oikeesti Espoossa? Finno, ei on, kyllä se on Espoossa. Eli nyt lähette sitten metrolla tonne. Näin pitää tehdä. Jes, kiitos tästä. Kiitos. Voi herregud. Miten ne näytti, että se oli Herttoniemessä se paikka? Ja nyt me hävittiin tästä taas puoli tuntia. No nyt mun pitää toivoa, että Röpö on kysynyt samoilta tyypeiltä, että on ollut Herttoniemeä.
Mä jouduin siis hyppäämään takaisin metroon, sillä aare oli kirjaimellisesti täysin eri suunnassa, mihin oltiin menossa. Mut onneksi kuitenkin suhteellisen lähellä Matinkylän metroasemaa. Joten kun mä pääsin vihdoin ja viimein Espooseen ja sain vähän reittiohjeita, mä päätin lähteä juoksee, sillä aare oli muutaman kilometrin päässä. Nyt kartta esille. Nyt. Eli me ollaan, jos mä nyt ihan oikeassa oon, niin me ollaan ehkä tässä. Tää on tie! Tää on tie, minkä mä oon piirtänyt tähän, ja me ollaan tällä tiellä. Oi! Mä oon tehnyt jotain oikein, toivottavasti. Tämä on toi saari, eli meidän pitää kiertää vielä tää alue. Ei hitsi, tonne on matkaa. Eikä. Jos mä oon oikeassa, meidän spotti on tuolla, kirjaimellisesti vastarannalla. Eli meidän pitää kiertää tää koko alue, eikä. No lähdetään kävelemään. Kerrankin on luottavainen fiilis, ai että. Sit mennään. Monien kilometrien suunnistuksen ja useamman reittiohjeen sekä väärään suuntaan menemisen jälkeen mä löysin vihdoin ja viimein pitkospuut. Ja näiden pitäisi johdattaa mut lintutornin sekä aarteen luokse. Okei, se on nyt tai ei koskaan. Let's go. Montakohan kilsaa tässä on nyt oikeasti mennyt? Varmaan 6-7. Siinä se on! Lintutorni! Ai hitsi. Ja täällä sen pitäisi jossain olla. Kello 16.46, tasan 5 tuntia mennyt siitä. Ja sä veikkasit, että menee about 5 tuntia. Nyt pitää vaan toivoa, että noi ei ole ehtinyt tänne ensin. Täällä ei ainakaan mitään, eikä ketään. Mä oletan, että se aarteen paikka on tää lintutorni. Mun mielestä se oli siinä lintutornin kohdalla. Näkyykö mitään? Me tultiin jostain tuolta aivan kilsojen päästä. Siis tuo, missä toi piippu on, me tultiin sieltä takaa. Ja me ollaan kierretty tää koko. Ja vähän siksakattu kyllä. Okei. Vaikka mä olin äärimmäisen lähellä tota aaretta, mulle alkoi tulla semmonen fiilis, että röpö oli ku olikin mua ennen löytänyt sen, sillä mä en tuntunut löytävän sitä mistään. Mutta sitten. Oi! Oi, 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 oi! Oh, hyvät ihmiset! Oi, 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 oi! Oi, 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 oi! Woo! Yes! Mä olin ihan varma, että ne on ehtinyt tänne ennen mua. Joo! Niin se vaan oli, että Miska Haakana suuren suunnistus. Selviytymis, liftauskavan ultimaattinen voittaja. Mut mä oon ollut partios, joten... Nyt mä oon oikeesti mietityttä, että missäköhän se Röpö ja Jesse on. Saatiin sitä safkaa nyt ainakin tässä, että täällä alkaa jo ilma, ilta hämärtyy. En mä oikein tiedä, miten me tästä eteenpäin jatketaan. Että sanotaanko mun jalat ainakin, ne on aivan loppu. Kyllä tässä on ainakin matkaa tullut ja askeli on tullut. Ei ole mitään infoa vielä tullut, että onko Miska esim. Löytänyt sen. Itse asiassa, just äsken korvana pipparatti tietää, että Miska on löytänyt aarteen. Ai Miska on löytänyt? Joo. No mut hei, sitten tässä ei ole mikään kiire. En tiedä, miten on Miska löytänyt sen, miten on päässyt sinne, mutta onnittelut voittajalle sinne tälleen videovälityksellä. Et toivottavasti kohtaamme vielä tämän päivän puolella. Olis kiva, joku tulee hakemaan meidät täältä. Ollaan nimittäin aivas kutsissa. We are back! Molemmat on selvinnyt takaisin. Oh. Mä oon ollut niin hirveässä paniikissa, että hirveä kiire, pakko ehtii, ei edes syömää. Nää käveli joku 20 kilsaa ja liftailu yrittänyt. Ai voi voi. Mä en ymmärrä, miksi kukaan ei pysähtynyt meille. Ja sit mä yritin tehdä kyltin sillä ainoalla kuulakärkikynällä, mitä mulla oli, ja sehän loppui kesken. Mä annoin sulle tussin. Jota mä en tiedä, missä se on. Joka sä hukkasit sillä sekunnilla. Mutta minä löysin aarteen. Nyt katsotaan, mitä on sisällä. Voittaja on voittaja! Ilman palkintoa, joten katsotaan. Wow, siellä on selviytymispaketti. Siellä on vaikka ja mitä. Katsotaan. Fitnesspatukoita, makaronia, näköjään 3 pussia, jalosta ja hernekeittoa, hapankorppuja ja totta kai Best Partio Ukko.
ja kortti. Ai sit lähtee ääni siitä kortista. Joo. Eikä se ollut siinä. Todella, todella suuri kiitos pääkaupunkiseudun partiolaisille tämän videon mahdollistamisesta. Lisäinfo partiosta löytyy tuolta alhaalta. Käykää tsekkaa, tutustukaa. Pitäkää hauskaa, nauttikaa. Röpysot ihana. Säkin. Seuraavaksi vois syö. Se on siinä. Kiitos. Ahas. Mä syön koko ajan. Aina sä haluut. Kampits oli niin hyvän näköisiä safkoja. Mä en edes syönyt mitään, koska mä ajattelin, että meillä on niin hirveä kiire. Tää ei ole vaan safkannut koko päivä. Ja sama. Se oli siinä. Kiitos. Hei.